Lavalle Sarap Levinien lavalle. Ensimmäinen nostaja maastrautisessa on Benjamin Varvas, 100 kiloa. Eli 100 kiloa ensimmäinen nosto. Nostojärjestys ensimmäisessä ryhmässä Varvas, Hiisiö, Nahkala, Peura, Hanjan, Malinen, Lehtotie, Düring, Laurila, Rasmussen, Pellikka, Puronen, Polanha ja Kaarto. Eli siinä järjestys. Ensimmäinen ryhmä, naiset ja teinit. Benjamin Penkku Varvas, 100 kiloa ensimmäinen nostaja. Ja tanko on valmis. Kuudenkymmenen painoluokka, 15 vuotta ikää. Nostaja nuorukaisella. Ja se on hieno teknisesti hyvä veto. Siinä ei ole mitään hämminkiä. 110 kiloa tankoon, 110 kiloa tankoon. Eli 110 kiloa Petra Hiisiölle, Nahkala, Peura ja Tanjan valmistautumaan. Ja tanko on valmis. Helppoa lausnosto Petralle, 115 kiloa tankoon Marineen Nahkalalle. Eli 115 kiloa tankoon Marineen Nahkala. Peura, Kanjan ja Malinen valmistautuvat. Peura, Kanjan ja Malinen valmistautuvat. Ja ollaan melkein valmiita. Marineen Nahkala on siellä lähtö Kuopissa. Ja tanko valmis. Ja hyvä aloitus noista Marineelle. 120 kiloa tankoon. 120 kiloa tankoon. Julia Peura nostovuoroa. Junioreiden Suomen ennätysrauda Julian aloituksessa. Tanko valmis. Viisi tuli kuusi kiloa painoluokka juniori-ikäinen nostaja. Ja nosto hyväksytty. Tarkistakaa varusteet, Ilkka. 120 kiloa säilyy tangossa, Angelica Kanjan. Malinen Lehtotien ja Viewerin valmistautuu. Tanko valmis, Angelica Kanjan.
aloitus siinä Elisalle. 160 kiloa tankoon, tankoon. Sen raskanee Johanna Rasmussen, siis seuraava nostaja. 67,5 kiloa painoluokan nostaja Johanna. Tanko valmis, Johanna Rasmussen. Onnistunut nosto. 165 kiloa tankoon, 165 kiloa tankoon. Krista Pellikka, Purhonen, Kolana ja Kaarto varmistautuvat. Ja tanko valmis, Krista Pellikka. Ja onnistunut nosto. 167,5 kiloa tankoon. Sanna Purhonen nostovuoroon. Sanna Purhonen siis 6-7-puolikkaissa nostaa. Todella laadukas 6-7-sarja tänään. Tanko valmis, Sanna Purhonen. Ja nosto hyväksytty. 185 kiloa, 85 kiloa tankoon. Amina Bulanha. Kaarto ja varmas valmistautuu. Ja Amina tanko on valmis, 185 kiloa aloitusrauta, 75 kiloa naisten luokassa, kova aloitus Aminalla. Ja onnistunut nostaa. 195 kiloa, 195 kiloa tankoa Päivi Kaarto. Tanko valmis, 195 kiloa Päivi Kaarto. Eli melkein 200 kiloa aloitus Kaarolla tänään. Varmas nahkala ja peula valmistautuvat. Ja nosto hyväksytty. Kaikilla on hyvät nostot sinä aluksi, niin kaikilla on totaalikasassa. Sitten alkaa taistelu. Toinen kierros, Benjamin Varmas. 120 kiloa penkulle. Nahkala, peura ja kannan valmistautuvat. Ja tanko valmis. Benjamin Penkku Varvas. Toiseksi viimeinen nosto penkulla tänään.
Jaan Osko hyväksyi todella hienoa tekemistä Venkolta. 122,5 kiloa. Kankoon. Anteeksi. 120 säilyy. Sori, 120 Petra Hiisiölle. Tanko valmis, Petra Hiisiö, 120, valmistautuu Nahkala ja Peura. Kaksi ja puoli kiloa tankoon, Marineen Nahkalalle, Peura, Kanjan ja Lehto valmistautuvat. Ja tanko valmis, Marineen Nahkala. Julia Peura. Eli Julia Peura on juniori nostaja 56 painoluokassa. Suomen ennätysrauta 127,5 kiloa. Tanko on valmis Julia Peuran Suomen ennätysyritykseen. Ja siellä on Powerkillin miehet ovat huutamassa kannustusta. Ja näin komeat ylös tahtissa on hyväksytty nosto ja junioreiden Suomen ennätys. 130 kiloa tankoon ja 30 kiloa tankoon. Angelika Kanjan nostovuoroon. Ja tanko on valmis Angelikalle. Lehtotie, Malinen ja Doerin valmistautuvat. Ja nosto hyväksytty. Hyvin helpon näköistä nostamista Angelikalla. 140 kiloa tankoon, 140 kiloa tankoon. Kristiina Lehtotie, Malinen, Döring ja Laurina valmistautuvat. Tanko valmis, Kristiina Lehtotie. Kristiina toinen yritys tänään siis 140 kiloa. Masters 2 nostaja. Onnistunut nosto Kristiinalle 150 kiloa. Lauriina Malinen 150 kiloa. Döring, Laurila ja Rasmussen valmistautuvat. Döring, Laurila ja Rasmussen valmistautuvat. Tanko on valmis. Suomen rauta 160, 15,2 kohdalla.
Korjelista 50 säilyy. Joku häivä. Tähän pitää äijät lämpimänä. Ei pääse haulukset kylmettymään. Tanko valmis, Otto Döring, teini-ikäisten Suomen ennätys rautaa. Laurila Rasmussen ja Purhonen valmistautuu. Ja sitten vetoja. Ja hyväksytty nosto. 160 kiloa Elisa Laurilalle. Laurila siis 67,5 kiloa painoluokan nostaja. Rasmussen, Purhonen ja Pellikka valmistautuvat. Ja tanko on valmis. Elisa Laurilalle. Rasmussen, Purhonen ja Pellikka. Hyvä tasainen veto sieltä Elisalle. 167,5 kiloa tankoon. Johanna Rasmussen nostovuoroon. Purhonen, Pellikka ja Bulanha vastautuu. Johanna Rasmussen ikään 67,5 sarjan nostaja. Ja Purhonen ja Rasmussen käyvät nyt kovaa kisaa. Kova on kisa tästä 6-7 voitosta. Rasmussen täällä ykkösijalla, tanko valmis. Ja se on onnistunut nosto. 175 kiloa tankoon. 175 kiloa tankoon. Sanna Purhoselle. Pellikka, Bulanha ja Kaarto valmistautuu. Eli Pellikka, Bulanha ja Kaarto valmistautuvat. Tanko on valmis. Nosto hyväksyttyä. Krista Pellikka 175 kiloa. Bulanha ja Kaarto valmistautuu. Tanko valmis. Pellikka ja Bulanha on 75 kilon sarjassa. Heillä myös kova kisa. Viimeinen vetokierros tulee ratkaisemaan sekä 67 ja 75 kilon painoluokan voittajat. Ja nosto hyväksytty. 200 kiloa tankoon. Amina Bulanha. 75 kiloa painoluokan nostaja. Toisiksi viimeiseen vetoonsa vastauttaa 200 kiloa. Kaarto valmistautuu. Ja tanko valmis. 200 kiloa rautaa tangossa. Amina Bulanha. Tällä hetkellä johtaa siis 7-5 ja nosto hyväksytty.
212,5 kiloa tankoon. Päivi Kaarto nostovuoroon. Eli sitten alkaa päivän jälkeen viimeinen kierros. Valmistautuu Petra, Benjamin ja Marine. Päivi Kaarto, Masters 1 nostaja. 212,5 kiloa, tanko valmis. Ja näin, se vedetään suorille. Se on onnistunut nosto. Viimeinen kierros lähtee. Kaksi kierrosta, pelkkää valkoista valoa. Eli kaikilla onnistuneita nostoja. Katsotaan, että viimeisellä kierroksella alkaa selkäpakki pettämään, kun taistellaan mitallipaikoista. 125 kiloa. 125 kiloa on siis avausnosto viimeisellä kierroksella. Ja sen tulee nostamaan Petra Hiisiö. Varmas nahka. West Coast Power Teamin pikkuruisin jäsen, mutta ei suinkaan vähäisin. Suomen ennätys 56 junnuissa, 132,5 kiloa tangossa. Tästä katsoa silleen sen verran reisillä, mutta kova yritys. Ja joka tapauksessa Suomen ennätys tänään kotiin viemiseksi, mistä 25 toiselta kierrokselta. 140 kiloa. 140 kiloa tankoon Angelica Canyon. Angelica Canyon, helppo 132 kierroksella, nyt sitten 140. Tanko valmis! Angelica viimeinen nosto tänään. Lehto, Tiemalinen ja Dörr valmistautuvat. Hyvä nosto! Ja Anno sai vähän pahaa silmää Angelicalta siinä, kun he pötteli, kun piti lamaroida.
147,5 kiloa tankoon. Kristiina Lehtotien viimeinen nosto tänään. Malinen Döring ja Laurila valmistautuvat. Eli viimeinen kierros meneillään ykkösryhmän nostajille. Kristiina Lehtotie viimeisen kerran lavalle tänään Masters 2 nostaja. 147,5 kiloa tanko on valmis. Loppuun asti. Ja näin päättää kisansa valmiiksi. Lehtotie, hyväksytty nosto. 157,5 kiloa. Laurina Malisen viimeinen yritys tänään. Döring, Laurila ja Rasmussen valmistautuu. Ja kovat kaksikamppailut odottavat. Rasmussen vastaan Kuronen, Pellikka vastaan Bulana. Viimeiset vedot. Tanko valmis, Laurina Malinen. Kova taistelu loppuun asti, mutta ei nostaa tällä kertaa. 160 kiloa tanko on Otto Döringille. Otto Döring, teini-ikäisten SE Rauta. Suomen ennätysyritykseen lopettaa Döring tänä urakkansa. 160 kiloa. Tanko valmis, Otto Döring, 160 kiloa. Laurila, Rasmussen ja Furuhonen valmistautuvat. Valitettavasti siihen loppui paukut tänään. Nolli, 150 jäi nuoren Otto Döring tulokseksi. 167,5 kiloa tankoon. Elisa Laurila. Tämä on hurjan kovan 6-7 painoluokan nostaja. Viimeinen nosto tänään 167,5 kiloa. Rasmussen ja Purhonen valmistautuvat. Tanko valmis. Elisa Laurila on kiinni bronssimitalissa tällä hetkellä. Rasmussen ja Purhonen ratkaisevat kullan ja opean paikan. Ja sisukas lopetus kisalle. Upea nosto Laurilalta. Ja sitten on jännän paikka. Johanna Rasmussen 175 kiloa. Jos Johanna onnistuu tässä, niin hän on käytännössä sinetöinyt itselleen kultametallin. Jos ei, niin Purhonen saattaa takavasemmalta iskeä. Eli kaksi seuraavaa nostoa ratkaisevat tämän SM-kisan voiton 6-7. Johanna Rasmussen 175 kiloa. Tanko valmis! Ja nosto hyväksytty.
180 kiloa ja Sanna Kurosen taustajoukoilla on noin 10 sekuntia aikaa korottaa, jos haluaa lähteä taistelemaan kullasta. Mutta sitten kun paar on loaded, niin se on loaded. Tanko valmis, 180, Sanna Kurhonen. Nosto hyväksytty. Vahva lopetus Sannalle. Sama rauta säilyy. Krista Pellitalo. Tanko valmis. Krista Pellikka. Tanko valmis, Krista Pellikan viimeinen nosto tänään. Bulana ja Kaarto valmistautuvat. Ja nosto hyväksytty, hyvä kisan lopetus. Amina Bulana, 7-vitosten kultamitalisti tänään. Tulee vielä sinetöimään omaa kisansa. Hän on voittanut oman sarjansa ja 200 kilon petto tuli tehtyä toisella kierroksella. 210 kiloa. Vielä kirsikaksi kakun päälle. Kaarto valmistautuu kaarron jälkeen 3 minuutin taukoon. Tanko valmis, Amina Bulana, 210 kiloa. 74 kiloa oma paino, 210 kiloa tangossa. Yksi neljäs nosto siis kaarron noston jälkeen. Vetoja! Ja näin 210 kiloa. Minimu veto lopettaa Amina kisansa. 215 kiloa. Päivi Kaarolle valmistautuu Hiisiö. Ja Hiisiön jälkeen sitten siirrymme toiseen ryhmään. Ja Tanko on valmis, Päivi Kaarto. Päivän tähän mennessä suurin naisvetorauta. Kova tasainen puristus ja sieltä loppuun asti nosto hyväksytty. Petra Hiisiölle. 135 kiloa. 135 kiloa. Kaksi punaista ja vitoset. Petra Hiisiö. Mastersin Suomen ennätysrauta. 56 kilon painoluokassa. Eli ylimääräisellä nostolla Petra Hiisiö tulee yrittämään 135 kilon Masters 1 Suomen rautaa. Tanko valmis, Petra Hiisiö ja Suomen ennätysyritys. 56 kilon painoluokan nostaja. Ja nosto hyväksytty. Tarkastakaa varustus. Ja paljon tarkastamista ole jo myötä.
siinä me kakkosen.